Kysymys ei ole siitä, että kone korvaa kokonaisen työnkuvan, vaan siitä, millä tavalla kone on apuna eri tehtäväkimpun osissa. ChatGPT-kielimalleihin liitetään ihan valtavasti erilaisia odotuksia. Tämä ei ole autuaaksi tekevä teknologia. Mutta samaan aikaan tämä pystyy tosi moniin asioihin ja toisiin ei ollenkaan. Tiettyjä asioita, ideoida, tuoda uusia ajatuksia. Ei koskaan enää valkoisen paperin pelkoa. Loistava työkalu. Tietämiseen tosi huono. Koska pointti on siinä, että missä tästä koneesta on apua, missä ei. Jos haluat tiedon, mene Googleen, hae joku semmoinen lähde, mikä on valtion lähde, joku semmoinen, mikä on asiantuntija-aiheessa. Käytä ChatGPT niissä asioissa avuksi, missä siitä on apua. Pitäkää huoli, että teidän yrityksessä on ohjeet tekoälytyökalujen käyttöön.